No niin, SP Pron fanit. 3-4 jatkoaikavoitto tuloksena Tampereelta KV:tä vastaan. Ottelusta on luvassa huomenna tai viimeistään maanantaina maalikoostetta ja mahdollisesti tämän illan aikana tai huomisen aikana pientä Janne Raatikaisen joukkueenjohtajamme tekemää otteluraporttia. Muistakaahan kaikki tulla paikalle. Liiganaisten viimeiseen kotiotteluun taisi olla 12. päivä kuluvaa kuuta kello 14 Kamposportissa. Sen jälkeen alkaa playoffit. Ratkaisevan maalin jatkoajalla on tilastojen mukaan tehnyt joukkueemme tuorein vahvistus Anne Haapasalo, joten onnittelut siitä Haapikselle. Mutta tästä jatketaan maalikoista ja muuta tavaraa ottelusta ja kuvausta ottelusta luvassa huomisen ja maanantain aikana viimeistään.